Eipä hei. Hyvää myöhäis huomenta ja varhaisilta, keskipäivää ja keskiyöt. Ja just sitä kohtaa, kun iltapäivä vaihtuu aamupäiväksi, jos mennään ajassa taakse. Minun nimi on Ave, pelinimi on Fallout 4, sinun nimi on Pasi. Ja jos ei oo, niin on pahoilla, niin mä en voi tuntea teitä kaikki. Tää hyvä asento ja eiköhän lähdetä tänään ja mennään Fallout 4 läpi. Eilen päästiin tilanteeseen, missä löydettiin lopulta meidän ruosteinen voimahaariniska täältä Sanctuarysta ja huomattiin, että siinähän on akku melkein täällä. Tänään on suunnitelma painaa tikku suoraan kotiin. Ja tässä on onneksi kompassi tässä vehkeessä, niin sehän tarkoittaa, että se on etelä ja tuo on kaakko ja tuo itä. Sinne vaan suoraan. Niin kuin, tämä ei kyllä vaikuta suunnata, mihin Sanctuarysta yleensä lähetään, mutta nyt lähetään. Nyt jos on ikinä lähdetty tähän suuntaan Sanctuarysta, niin nyt on lähetty. Nähdään kyllä. Että ihan matkalaa sakkia suuriksi. Itämaat. Täällähän on järvi ees. Kaikkea sitä löytää, kun lähtee kohti suoraan paikkoihin. Nyt jos meillä olisi semmonen vedenystävä perkki, niin me pystyttäis mennä tuonne järven tutkimaan, että mitä siellä on. Ja jos meillä olisi magneettikalastusvehkeä, niin me voitaisiin heittää niitä joku ehkä 4 kertaa tuohon ennen kuin se jää kiinni pohjaan, niin kuin niille ainakaan. Joten, kammat. Muuten joku vielä saa magneettikalasta tämän voimaharriskan tuolta järvestä ja meijät sen sisältä. Ei pidä ruveta taiteilemaan. Mä en usko hetkiä kättä, kun tuo vesi on myrkyllistä tässä pelissä. Oikeasti käy vesipäämmekin suojaa minun mielestä säteilyt. En tiedä, jos on säteilytöntä vettä. Ei se varmaan se käy vettä. Ennen kuin se ilmaantuu vesi. Hyi satana! Sehän meni pohja kuin kivi ja meikä ei päässyt. Olipa heistä. Jos ei hukkumisen pelkoa ole, niin tämä peli kyllä esittelee, miltä se voi tulla. Hirveys olisi joku vesikammo, ei joutuisi pelaamaan tätä. Tuommoisessa tilanteessa kyllä olisi tullut kehnot housu. Täällä on harrastu. Se on kuin kalsarit ja ämpärit. Heitetään koko satana ämpäri, vaikka mä heittän tuota ei voi näkyä. Kormeni hakemaan. Ei mennä sen. Ei potki vaan kauemmas. Siellä se saanko seilaa nyt. Tuolla on joku vihainen raideri vielä kohta tänne. Jatketaan. Kohti suoraan itse. Meillä vaan pitää kiertää tuon järvi. Tämmöiset pikkuset ylimääräiset mutkat, ne on tämän pelin suola. Niin kuin on, mitkä tästä tekee parhaan. Ja? Kuka siellä on räski? Parhaan tämmösen hortoilun ja viilistelyn tämän pelin. Ja niitä muutenkin hyviä emmeisiä. Jossakin etäautolle lennetä lentokoneelle, jossakin hiivitään voimaharriskassa. Erilaisia maalimoita, mihin voi immersoida. Immersioista kympillä. Kaikki juttuja ei voi. Fallouttiin nykyään on mukavia ja jännittää. Kahtokaa nyt, kyllä mäkä naattin. Muita vastaavanlaisia immersoitumispelejä, mihin en ole vielä edes ehtinyt kajota. Muun muassa Red Dead Redemption 2. Tai vaikkapa Cyberpunk 2077. Hyi, helvetti! Tämä on sitten pelin huono puoli, että kaiken näköisiä satana liskoja puskee. Jää mun sinne.
Tällä voi ampua ja ammun jalakaan, niin se ei seuraa se on loppu. Hei! Siis... Ei tuosta tuu mitään tuosta hommasta. Onneksi mulla on tämä heto haarista. Koira, missä sä olet? Miksi sä sosti ja mitta apua? Hei, missä se... Mäkä miina? Mullahan oli semmonen aikaisemmin. Kuka siellä ampui ja ampuiko se minua vai tuota? Se varmaan selviää kohta sekin. Sehän räjähti nopea. Minä luulen, että siinä olisi ollut jonkinnäköinen ajasti. No, näin me opit. Näin me opit. Se voimaharjoituskin yllättävän hyvin otti. Kyllä näitä iskuja vastaan, mutta tuota... Millä hitolla me olisi saatu vahinkoja, niin se on taas aivan tarina toinen. Sitten se minikänna palautettu matka. Edelliseen jaksoon asti heitti. Sure, let me just stop what I'm doing to talk to you. I'm being sarcastic. Leave me alone. Uskomaton tyyppi, mitä hittoa? Sanotaan näin, että niin huolimaton nainen. No. Ei se mitään. Transfer. Store all junk. Se oli nyt se tärkeä. Totka niitä. Ai niin, mikä voisi kyllä ottaa täältä semmoset niinku kaikista arvokkaammat. Mitä ehkä tulisi tyyliin myytyä ja sille. Mm. Value, value. Muuten minä en raske myyä. Eikö mulla pitäisi olla noita... Ei ole täällä rahoja yhtä, niin mä taisin treidata ne sille Karlalle tai jollekin just aikaan. Hopiaita. Äänsäjä. Mitä mä aina tietysti voisin tarvii joku VM:llä. Jos tulee tien päälle jotakin säijätyksi. No, ehkäpä mä en nyt täältä tarvitse muuta. Mun me voi ottaa. Ei täällä vaan osta vettä. Se on kyllä erikoista. Sitten mä tallatan kaikki about tänne. No ihan vielä päättänyt kyllä noin niinku lasiin kohtaloa. Ihan lasi siellä on. Meille parre. Siinä olisi onnivaatteet. Turvonti purkaa. Hetkinen, mikä sattu? Tämä oli tämä. Heitetään se hitto. Ruth Leathersen voisi purkaa. Tästä sanotaan se vaan tänne. Nämä Endurance-kamppeet. Mä niitä tukkeen tänne. Pistetään nekin sinne. Noin. Ja sitten puretaan vielä jotain, mitä tarvii. Oliko mulla vielä joku putkipistoon? Ja niitä on maseet. Sitä mä kyllä en aikana päättä. Enkä kyllä tätäkin. Ja sillä koiralla oli kans ihan juuttaasti kaikki. Koira. No en mä nyt jaksa sitä ruveta tyhjentää vielä. Jätetään koiran tyhjentäminen toiseen kertaan. Laitetaan tänne. Tuo ja tuo vielä kanssa. Ja sitten pureta vielä. Ja sitten tallennetaan. Näistä herrat. Muistakaa tallentaa aina väliin. Skuureppy. Ja oliko joku nahka-asia tai muu. Ylimääräiset aurinkolasit näytti olevan vahingossa. Ai niin kuin mä en tähän tehnyt niitä Shadow-juttuja myöskin. Army Fatigues.
shadowed. Ai niin, tähän piti laittaa se asbesti, vaan nyt mä käytin ne hemmetin liimat kaikki. No. Tallennan silti. Minulla on voimaharjasta, se ei ole yhden panssarin palan päälle tämä elää. Nyt mentiin ja mennään niin semmoista haapakkaa, että ei ole nähty edes kammarissa. Ja täällä oli se yksi runkvisti. Se piti määrätä töihin. Ei se ole tuo. Tuo on eri runkvisti. No. Se katosi usva. Se sai uuden mahdollisuuden olla työtä. Another day of hard work. Hard work day. Days of hard work. Sittenköhän mä kertomaan sen järven tältä toista puolella. Koska mehän ollaan täällä niinku jokirannassa, niin tässä lienee vaan aika hyvää ylityspaikkaa. Noin. Tuo pukka. Mikä siellä posuu? Se on koira. Vihaiset sääefektit tuli. Missä se peuran rati? Tuo kyllä kuulostanut ihan normaali salamoinen. Ja niin mä kyllä näitä koko maailman asset mukaan. Katsokaa tätä taivasta, miten vihreä se on. Jep. Tähän. Mikähän viritämme täällä? Jonkun vesipumppu. Tigeripumppu. Hei, pumppaa tigerihän. Aika turha yrittää piilottaa shokilta tuommoisia. Aika hiljaista, ettei löytäisi kaikki. Niinku jotain ikinä ei huomaa. Pink dress. Se päivä, kun Jotta jää huomaamatta ensimmäisen kerran, niin kommenttikenttä repii. Ja siitä tienkin, että siellä tulee olemaan rauhallista tulevaisuudessakin, koska ei nimittäin toi jäämä. Jumalauta! Kahtokaa, missä pikseleissä tämä kylpee tämän ruutalla. Johan nyt jotakin. Cooler. What could be cooler? Jeesus, sentään mikä keli. Ahistava ja kaunis samaan aikaan. Vähän niin kuin monet naiset. Voikaan olla miehetkin, mutta se on ominaisuus, joka joillakin ihmisillä on ominaisuuksia yhdistänyt. Ne on vähän niin kuin radioaktiivinen sade. Ticket excavations. These are the ticket excavations. Tiki. Mikäs tuolla? Niin kuin laveetti on mennyt. Nurjalla. Oho. Täällä louhitaan alabasteri. Hyi. Mikä siinä kuppi hengittää?
alabasterilla on joku dude. Näyttää chillilt, riderit ei käytä valkoisia teepaitoja, ymmärrettävistä syistä. Ei ole menossa sinne, ollaan menossa itse. Ei ikinä päästä perille, jos me jäädään morottaa jokkaista tyyppiä, kello on valkoinen teepaita, sen takia, että se ei ole rider. Me saatiin jo meidän kauppa-asiat hoidetuksi, meillä on fuusioydin, meillä on voimaharraska. Meitä ei piettele mitään. Tuolla ei mitään, mitä se voi tarjota meidän elämän parannusta. En usko ainakaan. Suoraan itse vaikka ajan reijästä. Edes kelopuita en väistele, eikä mitään konkaloita. No pati. No mikä? Minä, että se olisi mun oma koira. Mihin se on sitten hävinnyt? Sitähän nasahti. Saahan näistä tietyn pihvittehyksen, vaan missä se... Siellä se on. Etkö oman lajisi edustajia murhaa? Ootko se sillä tavalla parempi kuin me muut? Minä murhaan lähes yksi oma. Mutta välillä joku koirakin asettuu tielle hampaineen. Silloin loppuu lyhyen ja kärpäinen. Se vasta lähtee. Ammuhan kunnolla. Hyvin mikä limaa peitos. Se on outo, että se on niinku este ja takkaa sen saman mällin peitos. Se on niinku yhden kerran ruiskaseen, niin tämä koko ukko on heti niinku skylvitetty päivä siellä jossakin. Heitä on kärpäs. Mikä suoli siltä lensi? Okei, siitä. Oh. Jotenkin niinku inhoittaa ajatella, että kärpäsillä on suolet. Mä uskon, että niillä varsinaista suolta olisi. Tuo näytti niin kuin sillä olisi ollut, mikä teki mutanttikärpäisestä jotenkin vielä ekstra ahdistavan konsepti. Suolikärpänä. Suolikärpäiset. Kenenköhän maita nämä? Eikö mä käyty täällä aikaisemmin? Täällä oli yö ja täällä oli koiri. Nyt siellä on kanto. Me on ehkä voitu vaikuttaa siihen ekosysteemiin, kun me mentiin läpi. Kannot on ottanut koirien paikan ekosysteemissä. Näin se villissä luonnossa kaikenlaista tapahtuu. Nyt se on. Se on tavallaan vahvimmat selviä. Se on tietenkin kantoja on ollut aina niin kauan kuin puita. Mitähän nämä siniset kukat? Noniin, tää on se oikea paikka. Ai ja täälläkin on traideri. Traideri. Onko traideri ja raideri? Ristetys. Yeah, I took care of him. No kidding. That's the best piece of news we've had around here for a very long time. So we've been talking. We decided if you came through for us, we'd join up with the Minutemen again. If we want things to get better, we've got to start helping each other. So we're in. You can count on us if you need help down the line. Mistä sinä voit meidän mukaan auttaa? Mehän niitä tomaatteja pohjimmaisin. Tämä äijä. Ei tämä äijä. Tämä päällikkö, joka istuu. Mitä se sanoo? Älä kato meidän lehmää sillä silmällä. Hyvä on. Hyväksy. Anteeksi. Plenty of stock. Jaa. Olisikohan täällä mitta, mihin meillä on var right leg? Nämä on kaikki niinku kymmenissä tuhansissa.
Ainakaan nuista ei mikään oikein tällä hetkellä. Asseita, mitä muuta jännää sille vissi oikeasti oo. Shipment. Ballistic fiber on vissi. Jotain mitä voi tarvii noihin. Meidän varustettu päivistämisen jossain vaiheessa. Iskut kaliberisiä. En meillä ole mikään mikä ei syö semmosia, mutta ne vaikuttaa harvinaisille. Miten mä haluan. Mikähän niitä ei syy? Jos me muutama raketin. Saadaan omaamme takaisin. Tää muutama laittaisin sen. Menikö niin ammuksi? Flame lippumis. Hyvä se. En mä oikeastaan tiedä, tarvitaanko mä sillä tavalla muuta kuin Westlanders right leg ei vaikuta nyt. Kyllä ne on hyviä ne on. Pystynkö mä nyt tästä täälläkin tuota? Pystyn. Mä pystyn täällä määräilemään ihmisiä. Määräilen välittömästi tämän toisen näistä. Niin hakemaan lisää tarvikkeita. Täällä ei oo kuin kaksi tyyppiä. Ei näkyy. No. Ei. Cancel. Sitten että supply line ja minä tulin suoraan ideasta tai itse lännestä, niin tämä menee suoraan sanktuarion kanssa. Confirm. Enter. Noin. No. Nämä ovat chillillä täällä kuin toiset sotti. Eikö täällä ole mitään velvollisuuden tuntu? Tällä näytään kuitenkin nyt, kun on tuo player. Suha etelä siihen, että mennään checkpointiin. Mitäs porukkaa täällä on? Niin, kissakin tuli ihmettellä, että mitkä ne räiski. Mitkä siellä räiskittelee? No niinpä vain. Super mutan. En tiedä mitä ne ampuu, mutta... En tiedä miksi on settlerit supermutaat tuolle veljelle kesken. Vähintäänkin niin kuin epäilyttävän näköistä toimintaa minun mielestä. Onkohan mulla minkä näköisiä heitettäviä asseita? Bottle cap mine. Ei mitään pommeja. Tää on settlerit ja nää supermutaatit tuolla niin kuin... Onko ne jotakin nyt niitä palvelijoita vai mikä tässä on mennyt? Eihän mä eikä tehnyt edes naarmua siihen. Katsokaa nyt. Nyt se teki naarmu. Se oli parasta, mitä mä sitä sain. Ei, ei. Ei ole hyvä. Ei ole hyvä. En tiedä, mitä ne teki sen settlerin kanssa, mutta... Sä otti rauhassa minun puolesta vaikka perustaa ihan kokonaan uuden lajiin, jos haluaa. Mun täytyy täällä mullakin tehdä vähän töitä. Täällä on defenset nimittäin nolla. No mitä on se mirsi? Eikä miellytä... Oh. That was nuts. Really, that is nuts. These nuts. Noin. Toivottavasti ne mutantit elävät tänne. Tai jos löytää, niin... Käymme nyt porukalla niille. Yks helvetin patti. Pitäisiköhän tännekin laittaa jonkin näköinen. Pieni semmonen nukkumatila. Tuo on kyllä niin onnettu tuo koppero tuossa. Tähän olisi leuhka tehdä semmonen niinku, mistä pääsis aliikäväinen. Olisiko siisti?
Katsotaan, mikä meidän aika tänään on. 25. Sanoisin, että kyllä me voidaan tässä jaksossa käyttää hieman aikaa rakennuspuolelle. Päästiin tänne niin nopea supermutantin kanssa painiminen ei ole hyvä idea, joten jätetään se toiseen kertaan se ja keskitytään vähän tämmöisen rauhanmukaisempiin toimintoon. Siellä ne ryskä. Jaha. Kuulostaa tielläkin on vähän isompi pyssyköitä. Structures wood. Olikohan se täällä floors ja täältä jonkin näköinen tämmönen foundation. Tämä saa sitten vähän terästä konkreettia. Pistetään nyt semmoinen. Tästä voisi sitten tulla läpi, kun lukee niin siisti. Niin tälle. Mun mielestä se on aika cool. Sitten laitetaan siihen niinkö lattia. Ihan tämmönen normi. Tällä näköjään saa sitä yhdellä tätä samaa. Se niinku kiinnittuu. Sielläkin jumalauta, kun ne sottii siellä minua ahistautumaan. Niin tämän kun se olisi kiinni jotenkin tuohon, vasta hän ei saa. Mietitään siihen semmoinen jonkinnäköinen ratkaistuminen. Koska mä oletan, että myöskään tämä ei mä halua siihen. Periaatteessa sen olisi voinut laittaa tuohon niin, että se sitten pääsisi kävelemään nyt niinku tuosta väliistä, mutta ei se ole niin hyvän näköistä. On taas olla noin, tehdään siihen muuta sitten, kunhan tuolla toinen concrete base. Sitten vaan parit lattiat tähän. Noin, noin. No, se on vähän cool. Otetaan tänne tuonne nurkku palaan. Se on vähän kivemmän näköinen. Paitsi jos se olisi roikkuu ilmassa. Ja se sitten näy paremmalta. Miten on ne lyhyet ne jalat? Ne yleensä maahan asti. Ja tässä. Siinähän se näyttää hyvät. Otetaan maahan ja kaikkea. Tuoreella ei yllä, niin otetaan siihen tämmönen. Ei sillä, että se tämä peli rakenteellisesti vaatisi sitä. Vai näyttää tosi paljon kivemmältä. Sitten otetaan nopeasti seinät sinne. Ei tiedä, että tulikohan. Mulla on mittaa tämmösiä parviälyjuttuja. Laitetaan panettu vaan nuviet seinä. Lähdetään tästä perusteista. Aini ja katto pitää laittaa pysty tekemään nurkan. Se on jostain syystä tämän pelin oma tämmönen kommervenkki. Laitetaan sen tuonne. No niin, on kumma homma, ettei mukaan elimen katto ala mukaan nurkka. Eihän siinä mitään järkeä. Lyyli kissanakin ihmettelee tuommoista päätöstä. Mihinkähän tämä antaa? Tuo oli se niinku länsi. Tuo varmaan etelä. Haluanko mä niinku eteläisen vai läntisen sissenkään? Haluanko mä molemmat? Onko pakko päättää? Tähän voi tehdä nyt kuitenkin nurkoilma katto. Näköjään tästäkin saa niin paljon kokemusta, että levelit palkaa tälle. Sehän sopii. Ei voi sanoa, etteikö tässäkin jaksossa sitä olisi aikaisemmin. Portahi ja äiti on me kaikki. Noin ja sinne. Sinne myö. Mäkää sä lyllä. Lylläröin.
siinä nauhassa. Hänellä on Rip Harp. Jähän mä laitan tuohon tuommoisen, mistä tulee mukaan läpi näitä oksia. Mä haluan laittaa tuosta. No, tullut kotapi, mikä tuli. Miksi sitä puuttuu sitä paitsi nurkkaan? No, tehän mä varsinkin voin laittaa siihen tuommoisen, mistä puuttuu nurkkapala. Tämä taitaa olla ehjiä. Shack roof. Noin. Siihen kanssa siihen. Voi että kissa. Sinä et tykkää yhtä. No ei sinua nyt mieltä. Nyt otta siihen rengurkulkkat. Studio nokos. Studio. Niin. Olla pikku studio Jos se osaisi olla sylissä, niin sinä pääsisit minuun päin. Niin, et sinä yritä peliä. Yli haluaa olla keskipistissä, polttopistissä suorastaan. Ja polttopalloa tykkää kanssa. On harvinainen ominaisuus kissoilla. Yleisesti on kuullut, en itse niin kuin kissa-ihmisiä silleen, etten oikein tajua niin päälle. Tykkään kyllä silloin, kun niitä jossain on, mutta en niin harrasta. En tunne menetelmiä. Pitäisiköhän tehdä tuonne tuollainen nurkka-osasto ihan vitsille ja huviksi. Toimisikohan se, jos laittaa siihen vielä jonkun tämmöisen umpion tuonne. Noniin, ei kyllä se ole yli tykkää. Niin tästä voi sitten tirkistellä ja kurkistella. Tähän on ottaa vaikka tikkaspuu. Porros käytävä. Niin, mutta se sitten tulee suoraan tähän. Suoraan tuohon tielle. Mutta alkaa olla hieno ja komia. Ja mä nyt väitän olevan mikään arkkitehti, mutta kun ei mun tarvi olla tämmöistä peliä varten. Sitten jos ihmisten elämä riippuu siitä, että rymähtääkö joku katto, minkä mäkään suunnitelma. Siinä voisi olla tietyn toisen. Mutta tässä vaiheessa elämää, niin tämä on enemmän kuin hyvä. Miksi se ei hyväksy tuota kattoa? Hän ei niinku halua. Ei, tässä on väärä seinä. Mä en niinku... Sitä paitsi se on lattia. Roof, no nyt. Mä eikö olisi huomennakin vielä ihmetellä tuolla. Sitten mietin, että pitäisikö mulla on vaan sinetöjä tuo yksi seinästä. Tuohon oikein mahu mitään muutakaan. Mä teen sen toistaiseksi ainakin niin. Säköhän mä tämän toisen puolen. Siihen. Sen voisi sinetöjä. Tällä toisella puolella ei ole ihan kokonaan tiltaa. Ehkä siihen ne tikkat sitten. Tai porruttaa jopa nekin käy. Onhan täällä semmoisia pikku seiniä. Shakuan. Just on. Tähänkin voisi laittaa portan, mutta siihen niin voisi laittaa. Toiminnallinen höskä tulee, kun pääsee sisään vaikka mistä suunnasta. Niin kuin noin vaan. Ei niinku snappää, mutta ei se haittaa. Tämä ikäiset ei snappää muuta. Noin. En tiedä, onko se vielä joku juttu. Mutta ainakin johonkin aikaan nuoriso näppäsi. Siitä tiesi, että on seuraava sukupolvi tullut, johon itse ei kuulu. Itse on jatkakaa. En ymmärrä, enkä halua.
Hei, kato, se melkein niinku... Ei, tuohon se kyllä klikki. Mistä syystä se vaan niinku... Tässä on kyllä pyöritetty. Tähän käy sitä varmaan se. No, tuo nyt tuli vähän ongelmalliseen kohtaan, mutta en mä usko, että ne on ne asukkaat niin vaativia, jos sitä nyt vähän seinää puuttuu, niin kyllä ne sen kanssa pystyy elämään. Viivit voi sitä keittää vaikka. No, keittäkää nyt siinä sitten. Ainoin tuolin mä kyllä tätä ajun viiä. Se on se hinta, se on mun palveluiden hinta, koska ei täällä ole muutakaan millä maksaa. Tässä on patjatkin, niin voisin kyllä. No, anta niin on. Mä teen sänkyjä, nukkukot sitten patjalle, jos tykkää nukkua. Mutta mä oon peti heille. Saavat siellä nukkua sitten edes jokseenkin turvassa. Eivät toisiltaan toki ole turvassa täällä, mutta se on ihmisyyden hinta. No. Pysyskään tuohon laitteen kuin väliseinä, että ne ei häirin, kun tässä on porukka tramppas. Wood wall. Wood wall, normaali, kiitos, semmonen pystymallinen. Tähän. Aika erottinen, vaikka itse sanoin. Siinä on nyt sitten tämmönen. Tää on vähän niin kuin käytävä osa ja sit se jahtii tänne huone, mistä voi tappaa tähän suuntaan ja tänne sitten lähtee niinku makkuhuone ja sitten huone, missä voi tappaa tuohon suuntaan. Tähän kun tekisi joku tikapulta, että pääsee sitten katoamaan. Tännehän voisi tehdä kaiken näköisiä tiloja. Minä en nyt aio tiloja tänne kuitenkaan ruveta tekemään. Minä aion laittaa tänne tuota my defense. Ja se vaatii yksinkertaisimmillaan sitä, että mä laitan sen jonkun voiman lähteen, niin voi laittaa tykki. Generaattori voi pihurista vaikka täydellä lavoossa minun puolestani. Siellähän se olisi suojassa. En tiedä. On se aika suojassa kai täälläkin. Hei, täällä on keramiikka. Sitähän tarvitaan. Onnistuisinkohan mä vetään sen, jos mä laitan tähän huoneeseen sen generaattorin. Kai mä nyt tuolta jostakin, että kun sähköt onnistuu vetää sen. Se on latous, sinne ei kannata mennä nukkumaan. Tommonen ja sitten tuota laitetaan tähän joku tämmönen virtalihti tuolta jostain reiästä pitäisi onnistua se pujottamaan tuolta johto tuonne seinään. Menisiköhän se niinku tuonne jo. Katsotaan. Siitä piuha tähän. Ihan ei osu. Pikkusen jää matalaksi. Ei paljon sitä kiinni. Minkähän päälle tämä voisi nostaa. No ei ole kyllä paljon sitä kiinni, kun niin kuin hiveilee suorastaan. Voikohan se laittaa tämän tuohon ulkopintaan? Riittääkö, jos laittaa se vaan tuohon? Tuohon haluaisin sitten toisen puolen, niin sitten vaan tuntuu, että se hyt isompaa paikka ja aluutta. Voin se olla, että se seinä sallisi tätä. Onko jotenkin hahmottaa, että mihin tuohon voisi edes saada se.
ehkä tuonne just se, mikä välähti. No joo, on. Haastava. Siinä. Vähän vinnomena. En tiedä, jos ei se tästä yllä, niin mistä sitten? Noin. Hyvä. Siihen joku kyllä kuristuu varmaan ohi kävellessään, mutta semmoista se elämä on täällä joutumalla, niin luulisin, että se on ihan yleistä. Ja sitten niin on tämmönen valaistu alikulku tuossa, kuin että on mukaan. Ette kelepaa olla, että mä haluaisin itse asua nyt tää. Turjetti. Sitten mä laitan jotain hyrskyttelee tänne katolle, niin se voi sitten myrkyttää tuosta suunnasta tänne pyrkivää kanssa. No, on siellä nyt vähän defensiivistä. Kahdelle ihmiselle piisaa ihan hyvin. Se on tuo keittopaikan pois tuosta. Jäin tänne väärää mielikuvaa sen takia, että olisi tuossa ladoessa tuo kokkauspaikka. Sitä latoa voi niin kuin hengailun osalta ehkä jopa vähän välillä. Hengailevat täällä toisella puolella. En mä nyt tässä suojamuureja ei ruveta niille tänne värkkää enkä rakentamaan, mutta onpahan nyt jotakin. Siellä on vettä ja siellä on ruokaa ja puolustuksia, sänkyjä. Siellä on onnellisuutta. Näpi, että meidän työ täällä on tehty tältä osassa. Save. Quick save. Sitten pitäisi vielä jotakin hyvin ehtii tässä. Sitä jatkuu tänne ihan uskomattoman kauas. Se ei ole niinku siellä päinkään, mihin me pitäisi olla menossa. Mutta vähän uteliaisuus kuitenkin vettä. Jos se on yhtä kova porukka kuin tuo, ne helvetin mutantit oli, niin me luulta kovin kauas tuonne niin itseään meidän homma ei jatku. Käydään nyt aina vähän kurkistelleen tämän voimaharraskan suojis. Ja niin, mutta tässä kyllä alkaa olla virta vähän vähissä. Täytyy ottaa sekin huomioon, että mihin me nyt mennään, niin sinne tämä haarniska tulee myös jäämään. Eli kannattaisiko sitä kuitenkin vie vähän tuonne etelään kohti, koska se nyt tuntuu olevan se meidän yleinen etenemissuunta. Ja taas tuli heitä radioaktiivinen myrsky heti, kun me lähdettiin liikkeelle. Joo on. Jäähän kello aika siellä. 20 vai 5, ihan 4.20 tuli 4.40. Mut silti on tämmönen vihreä upu ilmassa. Voi ehkä mennä pikkusen vielä itseäänpäin ja sitten lähteä tuonne niin kuin yleisesti etelään kohta sanoisi. Kärpäne. Ehkä jos me sille ei pärjätä, niin sillä se on merkki siitä, että täällä tyypit on liian kovia. Toivottavasti se nyt ei kovin monta. Montaa kärvästä nyt ei kerralla kuitenkaan ruveta, että se ei pidä niin kuin yliopistoa. Siellä se pari rakahtaa. Se kuoli. Iloinen ja yllättynyt. Noniin, ja sitten sieltä tulee legendaarinen kärvä. Niitä on kaksi. No. Tämä on se e-legendarinen, kiitos. No. Katsotaan Steampackia, mikä... Ai se ei tule se animaatio, kun on pukuu päin. No. Nyt tiedetään sekin. Hirkele, että... Wow.
Niin mä sanon, että jos me ei pärjätä kärpäsellä, niin me tiedetään, että me ollaan väärällä. Väärällä alueella. No. Nyt me tiedetään, että se alue on meille väärä. Ei mennä sinne. Mutta mennään kuitenkin sinne etelään ja vaihdetaan tuonne ratatien toiselle puolelle ja lähdetään etelään kohti. Se on sitten tämä ratatien itäpuoli on niin kuin off limits vielä. Joten sitä mennään, mutta ei mennä liian kauas. Vähän utuinen keli, utuisat on säät. Ei kotia näe. Vaan ihana dogmit vierelläkään. Pikkusen täytyykin olla tutkimassa, ei me nyt ihan kokonaan voi jättää tutkimatta kaikki. Jotenkin näkyy joku mielenkiintoinen kyhäelmä esimerkiksi. Jonkun vakuumiputkin tarvittiin. Vähän syyllinen olo yleensä, jos jonkun ihmisen vakuumi aisan kuollut. No, sitten sen hattuusti mei. Just olin ajattelemassa, että aina kun ihmisen henkilökohtaisen vakuumiputki kokoelman tuolla lailla yhtäkkiä löytää, niin on vähän semmoinen olo, että miksi te ette laita lukkoa laatikoita, jos siellä on jotakin, mitä ette halua, että ihmiset näkee. Mitä se on vakuumiputki on, no, sori. Ei, se on Lukas Miller ja sen henkivartija. Onko ne myös eteen? Not east. No tuota. Ja varmaan niitä haittaa, jos me löytää jotain seuraa. Me... Joo. Älä arvostele se, ettei shoki. Se et tunne sitä. Kun me voidaan vähän niinku tälleen niinku... Meikä voi vähän niinku tiedustella edeltä esimerkiksi. Mä oon musta kipäätä tuhlata siihen tuon panoksi. Niin ne löysi. Ai siellä on joku ötökki. No mä haluan tuohon tuon antennisen. Tehokasta porukkaa, pakko sanoa. Enkä olisi vähempää auto. Tyhjempi näyttää. Mihinkään suuntaan ne menossa? Etelään. Mäkin pysähtyy vähän haastelen kukkia välillä sen. Mikä voi kuitenkin olla niin, niin kuin semmonen tiedustelujoukko. Ja sitten täällä hautumaan. Haskahtaa goaleita heti. Ymmärrän, että goalit ei ole sama kuin zombi, mutta... Silti siinä on joku, tiettikö, semmonen... Joku vihjaus siitä. Paha, en tee sitä musiikkia. Jeesus, äkään kuten. Mä et se oli miina. Kaiken näköiset piippaukset tulleet tänne. Ihan vaikea suhtautua kuin lempeästi. Ja sillä on vilaa. Impivaran Joonas ja Hautarahan rikkoja. No nyt on joku.
En tiedä mitä täällä on niinku palautettu. Laitetaan pyssy. Annetaan pää pois. Ja laitetaan uusi. Äijä oli vaan, No minäpä löin tuota koiraa tällä pilirikillä. Niin, tuohon studion nukous. Niin, tule vai. Ihmiset haluaa, että sä nukut tässä huoneessa. Kun ne katsoo näitä videoita, ne ilahtuu, kun ne tietää, että siellä on kissa. Niin. Se on kissojen vaikutus ihmisiin monesti. Atumalla oli kuolema hiljasta. Hyvä. Nyt on vähän häitettäviä lissoja. Korhittavaista. Stressi on, että löydetäänkö me tälle meidän voimaharniskalle jonkinnäköinen parkkipaikka vielä. Ennen kuin siitä loppuu täysin mehuu, vai onko se yhtä keskellä ei mitään, kun se meidän toinenkin haareska vielä. Toinen on se, että saako tälle jaksolle jonkun kauniin lopetuksen vielä tähän, kun tää on vähän tämmöistä haahuilua nyt tämän loppuun. Niin kuin tää peli toki paljon muutenkin on jätylleen olemaan. Lucas Miller lähestyy se, että juokkaita täällä on kouli piilossa. Mikä aikoo väijyttää. Talastettiin ehkä just sen ja nyt sen vartijoiden henki. Minun mielestä siinä on aika dramaattinen. Kattokaa nyt mitä ne on tehnyt edellisellä. Kasipallot ja kaikki hukassa. Toki menee langalla kun vahintaa hervannessa. Alright. Sigirit, sama homma siihen kanssa. No tuolla auto on tietämättä ne kävelee, ne ei tiedä, että kuinka lähellä niillä oli lähtöiskeen henki. Jos meikä ei olisi ollut täällä, niin huuhuu. Olisiko tiukat paikat pojilla pikkusen ehkä vähän joo. Ehkä pikkusen vähän joo. Sinä ja minä liikennevaloissa. Ja se Lucas Talsi. Kävän vähän skouttamassa. Kato. Näistä herrat jakso tässä arvoisensa päätöksemästä vähän. No niin. Kissakin alkaa olla sitä mieltä, että nyt pihis. No niin, nyt riittää. Welcome to Covena. Sehän oli ihan kovaa bändiä johonkin. Covena. Onko tämä niinku Halos? No voi lyyliä. Nyt karisma peliin ja harraskasta ulos. Huomenna nää sitten herrat me fusioidimme vielä tuonne. Teko joku lähde pöllimään ja ajeli. Ja sitten herrat, huomenna me laittaa ottaa selvä, että minkälaista porukkaa se suu Covenaan. Ainakin siellä joku tuommoinen tunnelsnekki tuossa näyttää hengailevän esille. Mielenkiintoista. Pittoreski mesta sinänsä. Ilta hämärtyy ja niin ehtoo käy myös tämä jakso. Mutta jos tykkäsit, niin paina peukalo. Jätä kommentti, tilaa kanava ja muilta osin kiitos kun katsoit ja nähdään huomisessa jaksossa. Soro noo, sano poro. Jopa joo.